Hei! Kesän aikana meiltä tulee vuoroviikoin tavanomaisia videoita ja vuoroviikoin näitä lyhyitä sarjakuvavinkkauksia. Sarjakuvat on jaettu aihepiireittäin ja luvassa on muun muassa mytologiaa, elämäkertoja ja mangaa. Tervetuloa mukaan sarjakuvien monipuoliseen maailmaan! Moikka! Tervetuloa taas meidän seuraavalle sarjakuvavinkkaukselle. Tänään vuorossa olisi mangaa. Ja aloitetaan tästä ensimmäisenä Patriootti Moriarty-sarjalla. Tämä tarina on Ryosuke Takeuchin ja kuvitus on Hikaru Miyoshin käsialaa. Ja Moriartyn nimikin ehkä viittaa siihen, eli kyseessä on Sherlock Holmesin arkkivihollinen ja hänen nuoruusvuosistaan, että mikä se Moriartyn motiivi on sen taustalla, mitä hän tekee ja miten hän kasvaa siihen professori Moriartyn tilaan. Ja tämä sijoittuu 1800-luvun lopulle, niin kuin alkuperäiset Arthur Conan Doylen tarinat muutenkin. Tällä hetkellä on suomennettu 12 osaa, sarja on kuitenkin edelleen jatkuva. Seuraavana olisi sitten tämä Basilisk-sarja, ja tässä on, tämä on tämmöinen ninja-tarina, ja tässä on Iigan ja Kookan klaanit, joilla on ollut tämmöinen rauhansopimus, joka on estänyt suurimman verenvuodatuksen, ja nyt sitten nykyinen shogun purkaa tämän rauhansopimuksen ja määrää 10 ninjaa kummastakin klaanista taistelemaan toisiaan vastaan. Ja voittajaklaani pääsee sitten shogunin suojelukseen ja auttamaan hallinnassa. Ja tässä on sitten lisäksi tämmöinen Iigan Oboro, joka on Iigan klaanista tietysti, ja sitten on Kookan Kennosuke. Ja Oboro ja Kennosuke on luvattu toisilleen, he ovat menossa naimisiin, haluaa mennä naimisiin, mutta tietysti sitten he ovat näiden 10 ninjan listalla omista klaaneistaan, ja tämä tuo sitten pieniä ongelmia tähän heidän rakkaustarinaan, on tämmöinen vähän Romeo ja Julia -tyyppinen tarina. Ja tämä perustuu Futaro Yamadan kirjaan Kooka Ninja Scrolls, ja tämän manga-sovituksen on tehnyt Masaki Sekawa. Ja tätä on ainoastaan 5 osaa, eli tämä etenee aika vauhdilla, päitä tippuu aika vauhdilla. Ja tämä on aika semmoinen klassikkotarina mangojen puolella. Sitten vähän modernimpaa klassikkoa on Attack on Titan, eli Titaanien sota. Ja tämä on Hajime Isayaman manga, ja tässä maailma on tämmöisten titaanien vallassa. Suurin osa maailmasta ihmiskunnalla on enää tämmöistä viimeinen kaupunki, joka koostuu tämmöisestä 3 muurin ympäröimästä tilasta. Ja tässä se alkaa sitten tämä varsinainen tarina siitä, kun tässä on, seurataan Erenia ja Mikasaa. Ja tämä ulomainen muuri, sen taakse ilmestyy valtava titaani, joka murtaa sen muurin ja päästään niitä titaanit sinne sisään. Ja nämä joutuu lähteä sitten karkuun näiden sisempien muurien taakse, ja tässä on aika kovaa verilöylyä, aika traumaattista. Ja erityisesti haluan myös tämän, vaikka puhutaan nimenomaan mangoista, niin haluan tähän myös suosituksen, että animesarja on loistava. Ja itse asiassa kaikkiin muihinkin, mistä mangoista tänään puhutaan, taitaa olla animesarjat, mutta erityisesti Attack on Titan on loistava. Ja tämä on päättynyt alkuperäinen japaninkielinen tänä keväänä. Pari viimeistä osaa on vielä suomentamatta, mutta ovat tulossa. No sitten viimeisenä on, jos nämä kaikki on ehkä semmoista vähän eeppisempää tyyppiä, varsinkin nämä kaksi, mutta sitten on semmoista vähän kevyempää viimeisenä, eli Arki, ja tämä on Keiichi Aravin tekemä. Tässä on tämmöistä koululaiselämää, varsinaista semmoista suurta juonta ei ole, että se on enemmän semmoista tuokiohetkiä sieltä koulun arjesta, joka ei ole kovin arkista. Ja esimerkiksi siellä on tämmöinen robottityttö, joka ei halua paljastua, että se on robotti, mutta kaikki tietää, että se on robotti. Yksi mun suosikki tästä ensimmäisestä osasta löytyvä suosikkikohtaus on tämmöinen peuran ja rehtorin painiottelut, kun ne ottaa matsia keskenään. Se on valtavan hauska. Ja tätä on 10 osaa, kaikki on jo käännetty ja tullut julki. Tässä olisi meidän manga-vinkit. Ja jos teillä on jotain, mitä haluatte jakaa meille ja muillekin, niin ne voi jättää tuonne kommenttikenttään alas. Ja ensi kerralla olisi sitten vuorossa historiallisia sarjakuvia. Moikka!